Monella yrityksellä on lähivuosina omistajan vaihdos edessä. Toimivan yrityksen jatkaminen on usein järkevämpää kuin uuden perustaminen. Yrityksellä on jo valmis asiakaskanta, maine, toimintamalli ja liikevaihto. Kontrahti-hanke auttaa luopuvia yrittäjiä toiminnan jatkajan haussa sekä yrittäjyydestä kiinnostuneita henkilöitä löytämään itselleen sopivan yrityksen. Miten hyödyt Kontrahdista? Valikoimme sinulle tarpeisiisi sopivan yrityksen. Tarjoamme tarvittavat asiantuntijapalvelut. Autamme talouslaskelmien ja suunnitelmien teossa. Haemme sinulle sopivat rahoitusratkaisut. Luo Kontrahdin avulla oma menestystarinasi. Luopuvan ja jatkavan yrittäjän tärkein diili. Kontrahti.